Mä oon Oliver Pietilä, mä oon Ehola Kokkolan kaupunginvaltuustoon. Lähdetään vähän katsomaan, että mitä on saatu viimeisen 4 vuoden aikana aikaan. Tämän vaalikauden suurin tulevaisuusinvestointi on ollut Kokkola Areena eli urheilupuisto. Urheilupuisto tarjoaa kaikille kokkolalaisille huomattavasti aikaisempaa paremmat harrastusmahdollisuudet, tapahtumajärjestämismahdollisuudet, mutta se on myös valtava investointi Kokkolan pito- ja vetovoimaan. Tällä vaalikaudella on kehitetty Kokkolassa monia eri kouluja. Esimerkiksi on rakennettu tämä Piispamäen monitoimitalo, on peruskorjattu Donnerska kautta KSG ja on myös peruskorjattu Kokkolan suomalaista lukiota. Kokkolassa on panostettu myös kulttuurin olosuhteisiin ja nyt vasta viime syksynä valmistukin uusi Snellman sali sen peruskorjauksen ja laajennuksen jälkeen ja nyt meillä on erinomaiset tilat erilaisille kulttuuritapahtumille. Tällä vaalikaudella on myös turvattu teidän kaupunkilaisten palveluita. Me turvattiin keskustan johdolla kaikkien Kokkolan koulujen jatko, jopa meidän kaikkien kyläkoulujen jatko. Me myös pelastettiin aurauspalvelut kaikilla yksityisteillä. Mä oon Ehola Kokkolan kaupunginvaltuustoon numerolla 163. Jos haluat kasvaa ja kehittyä Kokkolaan, niin äänestä Oliver Pietilää Kokkolan kaupunginvaltuustoon.